No niin, nyt mulla on täällä näin Lassi Kujala. Ja syy, minkä takia Lassi on tässä, on se, että hän on yksi, voisin sanoa, Suomen huippuluontokuvaajia. Hän käyttää tätä Sonin kameraa ja minä toivon nyt, että Lassi kertoo, minkä takia se käytät ja mitä etuja sulle siinä on. Okei. Tässähän on kyseessä nyt tämä Sonin RX10-4, eli niin sanottu Pritse-kamera, jossa ei ole vaihdettavaa optiikkaa, vaan tässä on kamera, jossa kaikki on yhdessä paketissa. Hmm. Ja mikä ihmeellisintä, niin ensimmäisen kerran kaikki yhdessä paketissa toteutuu nyt niin, että kyse on ihan oikeasta kamerasta, joka ei juurikaan tuota pettymyksiä, eikä kuvan laadullisista seikoista niitä tarkastellessa, niin ei sitten juuri poikkea järjestelmäkameroiden kuvan laadusta. Mä oon käyttänyt nimeä, että tämä on kameroiden transformer, eli muuttaa muotoaan tarpeen mukaan. Ja kameroiden kymmenottelija. Niin, kymmenottelijahan tarkoittaa sitä, että kaveri hallitsee hyvin monta urheilulajia. Tässä tapauksessa kamera hallitsee hyvin monta erilaista kuvaustilannetta. Kuvittelepa asiaa. Tämä on tarvittaessa loistava maisemakamera 24 mm lyhimmällä polttovälillä. Ja sitten käden käänteessä tämä muuttuu 600 milliseksi 4-valovoimaiseksi teleobjektiiviksi. Ja se, siis niitähän on nähty näitä super, niin sanottuja superteleitä, jotka on toteutettu niin, että niissä on hyvin pieni kenno, ehkä 6,6 milliä pisimmältä sivultaan. Tässä kennokoko on yli 12 milliä, noin 12,5 milliä pisimmältä sivultaan, eli pinta-alaltaan nelinkertainen näihin pokkarikameroihin verrattuna. Ja toinen asia on se, että niissä monissa muissa hyvinkin pitkissä superteleissä, pokkarikameroissa, niin se telepään optinen laatu on sitten vähän sitä sun tätä. Niin, mutta niin, kyllä. Tämän Zeissin objektiivin tärkein piirre on se, että se on se 4-valovoima siellä pisimmässäkin päässä. Ja lähes koko polttovälialue aivan lyhimmässä päässä jopa 2,4. Eli erittäin valovoimainen tämä objektiivi. Ja mikä tärkeintä, niin se on optisesti hyvä kaikilla polttovälialueilla. Tekee terävän reunasta reunaa myös siellä 600 millisen päässä. Joo. Se on se keskeinen siis asia. Se mikä on ollut yleensä just näissä niin sanotuissa superzoomeissa näin ongelma, on se, että on niin hirveä zoomi, mutta se kuvanlaatu ei ole ollut sitten hyvä. Tässä nyt on selkeästi ilmeisesti sitä parannettu. Juuri nimenomaan. Näin. Ja ketjuhan on juuri niin vahva, kun on se heikoin lenkki. Ja mikä se ketju on? Niin. Kun puhutaan on se mikä tahansa kamera, niin se ketjuhan muodostuu niin, että siinä on kenno. Sen pitää olla ominaisuuksiltaan hyvä. Sony tekee hyvän kennon. Se tekee muihinkin kameroihin kennoja. Eli Sony tekee hyvän kennon. Tässä on pinottu kenno, CMOS-kenno, joka on äärimmäisen nopea. Eli ketju muodostuu kennosta, sitten se muodostuu ohjelmistosta. Eli se ohjelmisto, joka hoitaa kohinan poistot ja muut kuvan käsittelyyn liittyvät asiat tässä kamerassa sisällä jo valmiiksi. Eli siitä riippuu se, mikä on se kohina-ominaisuus. Hyvin paljon. Kyllä. Ja sitten se ketju jatkuu, se muodostuu autofokuksesta. Tähän on kennon pintaan rakennettu kontrastiin perustuva tarkennusjärjestelmä. Ja sitten on vaiheen tunnistukseen perustuva tarkennusjärjestelmä. Ja se on niin nopea ja tehokas, että se pärjää niin kuin näille järjestelmille. Joo, ja siis se mikä on ollut ilmeisesti, kun sulla oli tässä tämä nelosversio, niin sulla oli ennen tätä se kolmosversio. Ja ilmeisesti siinä nimenomaan tarkennuksessa tapahtui radikaali muutos tässä nelossa. Kyllä joo. Eli kolmonenhan antoi mulle ensimakua siitä, mitä se RX10-sarja tarjoaa. Ja se oli kaikin puolin aivan loistava kamera. Ainoa, mikä siinä oli vähän heikompi lenkki, oli nyt se tarkennus. Eli me päästiin tähän
lenkki numero 3, joka on se tarkennus. Mm. Ja se oli kolmannessa vähän huonompi. Ja nyt nelosessa se on korjattu. Ja nyt se on parasta mahdollista laatua. Eli se on ihan sieltä Sonin huippukamera-osastolta otettu suoraan, siirretty tähän. Mm. Tarkennus on äärettömän nopea, tehokas ja lintujen lentokuvaus sujuu nyt aivan. Se on lasten leikkiä, voin sanoa tällä. Tässä päästäänkin siihen, että tuolla on varmasti esimerkiksi katsojia, jotka ei niinku tiedä, mitä se kuvaa, että me puhuin, että luontokuvaaja, niin kerro pikkasen taustaa, että milloin sä oot aloittanut kuvauksen, mikä sun tämmöinen tarina, niin he saa mielikuvan, koska mä tiedän sen, että sä oot pitkään kuvannut enää, mutta siis, että ja mitä sä niinku tällä hetkellä esimerkiksi kuvaat? Joo, siis luontokuvaustausta ulottuu 40 vuoden taakse. Mm. Se alkoi joskus 70-luvun lopulla mustavalkokuvauksesta. Silloin sillä filmikameralla. Se oli parikymmentä vuotta diakautta. Diafilmiä paloi tuhansia rullia niin 20 vuoden aikana. Ja sitten kyllä tietysti se jatkui tuohon vuosituhannen vaihteeseen, jolloin siirryttiin digikauteen. Digikautta tavallaan kävin läpi, olisiko ollut peräti kymmenkunta Canonin eri digijärjestelmäkamera runkoa munkin käsien läpi. Mä en jo tälläkin hetkellä omistan niitä vähintään 3. Jolle 4 ihan täyskennosta 1.3 kroppiin ja 1.6 kroppiin, eli APS-C kokoon saakka. Kaikki ne mallit olen käynyt läpi, että tausta on niin kuin siinä mielessä, mielessä niin kuin ok ja tiedän mihin vertaan. Joo, niin tämä oli se iso juttu justiin, kun siellä on niin tuollakaan niitä katsojia, jotka niin kuin ne ajattelee tätä nykytilannetta ja näin poispäin, mutta kun sullakin on tuommoinen tausta ja sulla on ollut kuitenkin sulla on tuore tausta tässä nykyisestä digikameroista, kyllä, niin sä pystyt siihen nimenomaan peilaamaan tätä. Käytit ihan oikea sana, mihin peilata. Niin. Juuri se peilaaminen saa aikaan sen, että tämän tyyppisessä kamerassa pystyy nauttimaan todennäköisesti puolet enemmän. Mm. Minun kaltainen tyyppi, joka tietää, mihin se peilaa sitä, niin, kun se, että joka suoraan tulee tähän leikkiin mukaan ja ottaa hyllyssä tämän käteen. Se ei ole taustaa, se ei pysty sitä niin kuin mihinkään niin kuin vertaamaan. Kun se kontrasti on riittävän suuri, niin silloin se kokemus myös on raju. Kyllä, eli kyllä. Tässä on nyt juuri se, että me ollaan siinä ketjun lenkissä numero 3. Seuraava lenkin osa on objektiivi. Mm. Sen pitää olla priimaa ja tästä tapauksessa se on priimaa. Ja sitten tullaan ketjun viimeiseen osaan, se on kuvan vakaaja. Kuvan vakaajan pitää olla tehokas ja hyvä. Kuvitelkaa tälläkin, mä oon kuvannut 600 milliä, aukko 4 tietysti, valo voi vaikka täydellä aukolla ja 1/50 valotusajalla käsivaralla saa terävää kuvaa. Eli se ketju muodostuu niin kuin vähintäänkin näistä 5 lengistä. Voidaan nostaa siihen vielä 6. lengiksi riittävän iso puskuri. Tällähän pystyy ottamaan sitten sarjaa 240 JPEGiä pötköön, 110 RAV plus JPG-kombinaatiota pötköön. Hmm. Se on aika paljon. On, joo, ja eikö tässä ollut siis maksiminopeus on 24 freimiä sekunnissa? Kyllä, se on tosi kova. Joo, 24 ruutua. Niin. Mutta kyllä sanottu, niin mä korostan sitä, että vaikka noin maastossa retkeilessä tämähän on äärettömän hyvä, kun tämä painaa vähän päälle kilon, niin se kilo voi olla sulla koko ajan kaulassa. Ja kyllä. Se on periaatteessa tapaat sen kameran käyntiin ja zoomaat sen tuohon maksimipituuteen, näin, ja sitten sulla on servotarkennus valittuna ja semmoinen arvioitu sopiva 1/500 kenties suljinnopeus valittuna. Mähän käytän aina automaattista herkkyyttä, autoisoa. Eli sulla on kaikki nämä niinku oletuksena valittuna ja tämä kun ei paina mitään, niin se kulkee sulla kaulassa ihan jatkuvalla syötöllä. Mm. Ja sitten tapahtuuko nyt mitä tahansa, niin sä oot niin kuin, heti sulla on 600 milliä nelonen niin kuin sekunnissa valmiina. Ja kyllä. Se on niin kuin kova juttu noin käytännössä verrattuna aiempaan, jolloin mulla sitten oli 7D Mark 2, 500 milliä nelonen, joka painaa monta kiloa. Kyllä. Ja sitten siinä 1.4 telejatka, se on noin 700 millinen töötti, joka nyt ei suinkaan keikkunut kaulassa koko ajan. Saat olla repussa. Kyllä. Talvella saat olla ahkiossa.
Kyllä. Ei sitä kaulassa enää kantele. Ei. No kilometrin jälkeen viimeistään, jos ei ole mitään löytynyt tuumaa, mutta täytyypä kääntyä takaisin. Niin. Ei käännytä. Jos putkeen vaihtelu ja näin, niin siinä on se oma kujensa. Niin tossa sulla on aina ne kaikki mukaan. Kyllä, siis se putkien vaihtelurumpa, sehän sitä aikaa vie. Sitten raskaassa kamerassa sen kameran esille otto. Kyllä. Koska se ei ole koko aikaa kuitenkaan. Ja sitten jonkun tämmöisen 500 putken kanssa, niin et sä sitä vapaalla kädellä kuvaa, että kyllä se no kyllä, se, mä oon kuvannut mielen vapaalla kädellä sillä hyvin paljon ja, niin, ja oikeastaan 6 vuotta. Ja se kuluttaa miestä. Siis se on niin rankka asetus selälle kaikille ihan fyysisesti. Kyllä, se kuluttaa kyllä miestä. Se on niin raskas möntti niin kuin käännellä. 2 asiaa juuri, mitkä niin kuin eniten epäilystä herättää, on niin kuin sanottu tarkennus ja kohina. Kyllä. Ja tarkennus, kun käytiin läpi, se toimii. Se on nyt aivan järkkäritasoa. Paikotellen tuntuu, että se on vielä parempi, koska tässä kun käyttää koko alueen systeemiä, eli 315 tarkennuspistettä, kaikki on niin kuin pelissä, niin tämän kyky erottaa se lentävä lintu taustametsästä on hämmästyttävän varma ja tarkka. Eli se ei lipsaha sinne taustametsää, vaan se lintu, mikä on lähimpänä, siis se kohde, mikä on lähimpänä, tässä tapauksessa se lintu, niin pysyy siinä aina, kun nakotettu, että se on varma. Okei, ja sitten on tämä kohinan kesto, niin näytin tuossa eilen aamulla esimerkkikuvia, ja siinä oli hyvin paljon, iso 3200 arvolla otettuja lintukuvia, niin niistä kukaan ei osannut sanoa, onko se otettu iso 100, 400 vai millä se on otettu. Eli tuohon iso 3200 saakkahan tämä toimii aivan loistavasti, täysin DSL-veroisesti, ja vasta sen jälkeen alkaa tapahtua niin kuin kohinan suhteen asioita. Ja 6400 on monesti hyvin käyttökelpoinen, ja näytinpä eilen sitten yhden kanahaukkakuvan, jonka otin. Se oli 12 800. Niin, 12 800 arvolla valotettuna, niin se on täysin käyttökelpoinen. Niin oli, no kuva, se näin. Että ei se nyt mitään niin kuin ihme romahdus siinäkään vielä tapahtunut. Niin, eli se vähän riippuu kohteesta sitten. Joo, totta kai. Mikä on niin kuin valaistus, se on hyvin sellainen kohde ja tilanne riippuvainen, mutta hyvissä olosuhteissa niin se on aivan loistava sekin. Joo. Mutta niin kuin sanottu, mä oon tahallani rajoittanut tämän auto ison tuohon iso 3200. Mä oon sen rajoittanut siihen. Kyllä. Ja sitten jos mennään sen yli, niin se tapahtuu alivalottamalla. Eli niin, kuva on vaan sitten tummempi ja sitä keskialueita sitten nostetaan ohjelmassa ja sillä saavutetaan sitten se lopullinen tulos. Toi kertoo nimenomaan sitä, että muun muassa tämä kennotekniikka, niin se menee nyt hirveän vauhtia eteenpäin. Et kun pystytään kuitenkin niin kuin siihen verrattuna niin pienemmällä kennolla saamaan noin hyvää tulosta. Että kyllä mä eilen kieltämättä itsekin hämmästyin niitä kuvia, kun sä näytit niitä. Et se oli yksi syy, minkä takia mä halusin tämän kameran tähän niin kuin sinun kertomana, koska sulla on oikeaa käytännön kokemusta siitä. Joo, et ole ainoa, joka hämmästyy. Mä nimittäin itse meinasin tippua tuolilta kanssa. Silloin kun mä tämän ostin, niin mä ajattelin, että se on lelujen joukossa. Joo. Ja kokeillaan nyt sitten huvikseen tätäkin. Joo. Ja miten tämä kehitys on nyt mennyt eteenpäin. Mennyt eteenpäin. Ja sitten kun mä ekan kuva-askeikan tein ja tulin kotiin ja katsoin kuvat, niin kyllä mä meinasin tippua penkiltä ja katsoin, että ei jumala, että sehän on ihan oikea kamera. Joo. No just meinasin äsken kysyä, että mikä sut sai alun perin ottaa sen kolmosen niin kuin käyttöön? Eli oliko se tämä just, että sä haluaisit vaan nähdä, miten tekniikka on mennyt eteenpäin, kun tietää sen taustan, niin sä oot tottunut näihin niin kuin jykeviin vehkeisiin ja tiedät, mitä ne tekee. Joo. Niin varmaan olisi jollakin siinä kohtaa aluksi usko, että voiko tämmöinen oikeasti pystyä siihen. Joo, kato mulla oli kesällä, olin supikoiria kuvaamassa pienessä teltassa. Teltassa, se on tuommoinen, mitä tuossakin nyt luonnonkuvaajat vainossa, että on kahdennistuttava pilkoju. Joo. Oli reppu tuossa ja itse olin kippurassa siinä toisessa ja se oli vähän paha asento, kun se supikoira tuli vielä vähän eri tavalla kuin piti, niin mun piti vielä koko 3-4 tunnin sessio kolmena eri iltana olla vähän ihmeasennossa. Ja mun jumahti vähän selkä. Silloin ajattelin, että ei juman kautta, niin kuvaus kuitenkin jatketaan, että nyt pitäisi olla joku kevyempi vaihtoehto tähän. Että saan selän kuntoon ja kuvaus jatketaan jollain värkillä. Ja kyllä tässä oli enemmän tuuria kuin taitoa. Joo, menin vaan nettiin niin kylmästi katsoa, että mitähän täällä Pritse-puolella on tapahtunut, onko se tapahtunut mitään. Koska mullahan on taustana yksi Pritse-kamera jo, joka sitten osoittaa tuleluksi. Sitten on lähes 10 vuotta sitten ja silloin edeltiin eri maailmassa ja se oli lelu. Sillähän ei käytännössä sitten tehnyt mitään.
menin siis nettiin ja rupesin katsomaan, mitä tällä osastolle kuuluu. Ja sitten näin nämä tuumaiset kennot. No tuumainen kenno, eihän tässä nyt mikään mitta ole tuumaa. Niin, se on joku käsittämätön möläys, mitä mainosmiehet käyttää tuumainen kenno. Ja sitten on 12,5 milliä pisimmältä niin, sivultaan ja 8,8 korkea. Neljä kertaa suurempi pinta-ala kuin pokkareissa, mutta neljä kertaa vähemmän kuin ABS-C:ssä. Niin, niin. Se on siinä välissä. Niin, kyllä. Ja kyllä. On ilmeistä, että sen verran sitä asiaa siinä tutkiskelin, että vaihtoehtoja oli Canonilla, oli Panasonicilla ja sitten oli Sonylla ja oliko vielä joku muu. Mm. Mutta näitä sitten tutkailin siinä ja Sony sitten ihan näin äkkiä speksejä katsellen niin osoittautui sitten parhaaksi minun mielestä. Siinä oli neljä valovoima, teki hyvän vaikutuksen minuun. Ja niin kuin sanottu, niin kolmonenhan oli. Antoi jo niin kuin myrskyvaroituksen, että nyt puhutaan oikeasta kamerasta. Joo. Ja nyt on 4 kuukautta, Pötkö on kuvannut tällä ja Facebookissahan nyt kun katsoo 4 kuukautta taaksepäin, niin silloin alkoi tämä lokakuun viimeisenä viikolla alkoi 4. kuvat ja sitä ennen 2 kuukautta on 3. kuvia, että joka nyt Facebookiin menee mun sivulle, niin sieltä näkee sitten tän asti se historia. Mä lähes päivittäin sinne päivittänyt kuvia, niin sieltä ne sitten löytyy ja sieltä pystyy sitten myöskin funtsimaan, että mikä tämä kamera on, että onko tämä pelkkää puhetta vai onko siinä mitään niin kuin todellisuuspohjaa, niin se raaka fakta löytyy sieltä. Eli Facebook ja Lassi Kujala. Yes, joo, niin se on se todellisuus sitten siellä. Kyllä. Eli olihan tämä niin kuin meikäläisen näkökulmasta, niin tämä oli kuin taivaan lahja. Ja eräänlainen minun kohdalla Game Changer, pelin muuttaja. Mm. Pelihän muuttui nyt täysin. Niin, tässä nyt ymmärtää, että siitä varmaan enää niitä kanoneet käytetään. No ne oli, alushan oli aina mukana, joku niistä pitkistä raskaista töttöröistä oli etupenkillä vieressä. Niihin ei kuitenkaan tarvinnut koskea kertaakaan. Ja monesti kun maastossa liikun, niin siehän autossa oli ja tämä oli mukana. Ja nykyisin täytyy sanoa, että ne ei ole enää edes mukana. Niin, tämä nyt kertoo sitä tarvitaan. Siis varoituksen sana siis kaikille, että tämähän koukuttaa, että jos tämän ostat ja tämän kanssa teet pari reissua, niin sä oot käytännössä koukussa. Ja voisin ajatella, että tämä on samalla lailla sulle niin kuin tuonut sen uuden kuvaamisen ilon, koska se on niin helppo ottaa mukaan ja sulla on kaikki siinä. Sun ei tarvitse tosiaan näitä raskaita putkia ja kaikkia muuta niin kuin kuskata mukana. Niin se on vaan niin helppo. Joo. Ja siis pelinmuuttajana ja nimenomaan sen valokuvauksen riemun tuojanahan tämä niin vastaa samanlaista kokemusta kuin silloin vuosituhannen vaihteessa, kun mä sain laittaa filmikamerat nurkkaa ja sain ekan digikameran. Mm. Se oli siis valtava pelinmuutos sillä hetkellä. Mm. Niin tämä vastaa niin kuin elämykseltään vastaavaa pelinmuutosta minun kohdallani. Niin. Ja uskon, että moni kokee sen samoin. Kyllä, kyllä. Tähän uskon vakaasti, että ainoa mikä tässä on, niin on juuri tämä menneisyyden painolasti. Ja semmoinen psykologinen juttu, että meillä puhutaan katuuskottavuudesta, joo, niin tästähän puuttuu se psykologinen elementti, eli paino, koko, raskaus, jykevyys, niin tunne, että nyt siellä kuvataan telellä, nyt siellä otetaan todellista kuvaa. Ja kun tässä puuttuu vielä ääni, niin haluttaessa. Niin. Tämä on ihan äänetön. Mm. Ja monihan olettaa, että äänihän sen kuvan tekee. Joo, kyllä. Ja siinä unohtuu tämä realiteetti, että siellä tapahtuu muita asioita. Mutta se psykologinen puoli, se on niin rankka. Että tämä on sen toinen kuva järkkärillä, se on 500 millinen nelonen siinä keulassa. Mm. Ja mä kuvaan tällä 600 millisellä nelosella vieressä, niin kumpi meistä on katuuskottava? Niin, totta helvetin, se jollain se kauhea jööti. Kyllä, niin sehän ne kuvat ottaa. Mut tässä tullaan just siihen, että kun tämä tekniikka kehittyy, asiat muuttuu ja kuitenkin, niin kuin me kumpikin tietää, niin kuva on se, mikä ratkaisee. Se, mikä kuva sieltä tulee ulos. Kyllä. Että sä saat sen oikein kuvan, semmoisen kuin sä haluat ja niin kuin tässä kohtaa, niin tekniikka kun kehittyy, niin se mahdollistaa, että niinku edelleen sen kuvanhan tehdään täällä. Mutta se tekniikka vaan mahdollistaa toteuttamaan sen kuvan. Kyllä. Ja tässä kohtaa niinku se on, sanotaan, että silloin kun sä näytät sen valmiin kuvan, niin se on ihan sama, millä sä oot ottanut käytännössä, jos se on niinku
kyllä. Muuten hyvä. Niin siinä se, sillä hetkellä se katuuskottavuus on siinä itse kuvassa. Kyllä. Nyt viime aikoina mä oon työskennellyt Lapin pöllön kanssa, että Lapin pöllöä kuvailu. Ja monestihan se on, se varsinainen Lapin pöllön kuvaaminen on juuri niitä hetkien kuvaamista, kun se pöllö nyt sattuu liikkumaan ja otetaan se lentokuva. Mutta iso osa sitä aikaahan on seuraamista ja odottamista. Kyllä. Seuraalet sitten vähän mitä tapahtuu ja liikut ja monta kertaa etsit. Ihan et sen löydä, et edes tiedä missä se on. Sun pitää löytää se, jolloin kun sä liikut sillä alueella. Sun liikkuvuus paranee, kun sulla on kevyt kalusto koko ajan mukana. Sä pysyt tehokkaaseen liikkumiseen. Ja huom, samanaikaisesti kun sä liikut, sähän näet sitä ympäröivää maisemaa, mitä siinä tapahtuu. Aurinko on laskemassa, valot on helvetin hyvät. Sä zoomaat tän zoomin sisään, siinä menee 2-3 sekuntia ja otat ne hyvät valot ja otat sen biotoopin ja otat sen näkymän. Niin sulla on joku yksityiskohta siinä vieressä, sä vedät tämän 600 millin asentoon, tämä tarkentuu 70 senttiin. Sä kuvaat sen yksityiskohdan, ehkä jonkun kasvinosan, talventöröttäjän, ilta-auringon valoa vasten. Sulla on ne yksityiskohdat kuvattuna, sulla on se maisema kuvattuna ja sitten tulee se pöllö näkyviin ja sitten sä vedät tämän teleasentoon ja kuvaat sen pöllön. Eli sun tehokkuus kasvaa mielettömästi ja saat sen tarinan kerrottua ja tarinan aikaa. Sulla on kaikki nämä elementit, detaljit, yleiskuvat ja sitten on se pöllön varsinainen toiminta, se mitä normaalisti tehdään järkkärillä. Ja silloin kun mulla oli se järkkäri mukana, niin mulla oli vaan se 700 millin töötti, eli 500 milliä 1.4 telejatke, 700 millin töötti. Ja sillä tehtiin vaan ne telekuvat ja kaikki tämä muu, mitä ympärillä tapahtuu, vuodesta toiseen jäi aina kuvaamatta. Vuodesta toiseen. Jossain vaiheessa sekin rupeaa kyrsimään. Kyllä, eihän tämä ole todellisuutta, eihän se ole pelkkää sitä lähikuvaa, ei se voi olla pelkkää sitä lentokuvaa. Kyllä se täytyy sitoa siihen todellisuuteen ja siihen maailmaan. Kyllä, jos se jää tekemättä, niin se hommahan on puolessa välissä, kun sä menet kotiin ja kuvittelet, että homma on hoidettu. Sä teet vasta puolet siitä. Eli niin voisin tässä päätellä, että sä oot tosi tyytyväinen tähän kameraan. Se on ihan oikea ratkaisu. Ihan oikea johtopäätös, että mä olen paitsi hämmästynyt, edelleenkin, kun kuvittelen, mä oon 4 kuukautta tämän kanssa pelannut. Eli taikuri itsekin on monta kertaa ihmeissä. Onko tämä enää todellisuutta? Se on todellisuutta ja totta kai mä olen hiton tyytyväinen. Kuvaus on niin kuin saanut uutta boostia, koska mulla on se vertailukohta sinne taaksepäin. Niin joka ikinen tilanne on tavallaan mulle taas uusi. Niin, kiva, niin. Kiva ja uusi. Kyllä, kyllä. 2000 euron investoinnilla saat noin lähes 20 000 euron järkkäripuolen laitteet korvattua. Ja niin. Tämä vastaa, olen monta kertaa sanonut, että jos kokonaisuutta tarkastellaan, niin tämä on 70-80% riippuen mitä painotetaan, jopa enemmänkin siitä, mitä järkkäripuolella. Sitä kymmenottelija tekee sen, mitä nämä lajien erikoismiehet niin kuin yhteensä. Niin 70-80% tekee tämä yksi kymmenottelija niistä. Kyllä, niin se on todellisuudessa urheilussakin, niin se on tässäkin. Että vielä yksi asia. Tällainen niin kuin käsite kuin good enough, riittävän hyvä. Niin. Siis riittävän hyvä käsitteenä kannattaa muistaa. Että silloin joku asia ei ehkä ole täysin kympinarvoinen, mutta jos se on riittävän hyvä, niin silloin se menee aivan täydestä. Kyllä, kyllä. Ja monihan lähtee siitä kuvauksessaan vielä, että joka ikisestä ruudusta, minkä mä otan, pitää pystyä tekemään 1,5-metrinen juliste tai sitten kirjaan aukeaman kuva. Niin. Joka ikisestä ruudusta. Ja jokainen kun miettii omia kuvia, niin kuinka monta julistetta on tehty, kuinka monta koko aukeaman kuvaa kirjaan on tehty, niin on aika vähän. Ja jos se kirjaa tuleekin kuva, niin monta kertaa se on paljon pienempänä kuin koko aukeama. Eli siis se riittävän hyvä käsite kannattaa sisäistää. Joku on sanonut, että turha tarkkuus on teknistä taitamattomuutta. Se pitää paikkansa. Samoin kuin se, että paras on hyvä vihollinen. Sekin pitää paikkansa. Me suhteutetaan näitä asioita ja otetaan tämä riittävän hyvä käsite, niin havaitaan, että me päästään paljon huokeammalla 2000 eurolla vastaan 20 000 euroa. Kyllä, ja kyllä. Päästään käytännön tasolla ihan samaan lopputulokseen.
Niin. Miettikääpä nyt sitäkin asiaa. Suurimmat ongelmat on tässä psykologisessa puolessa, että kukaan ei niinku usko, en minäkään uskonut tänne. Niin. Täytyy vaan niinku kokea, ja suomalainen ei usko ennen kuin kokee, niin se kokeilkaa ihmeessä ja sitten haluat, että sehän se vaan menee. Kyllä. Maailma kyllä. on muuttunut. Mutta hei, kiitoksia Lassi. Tämä oli oikein hyvä ja mä uskon, että se avaa myös tuolla päässä niin monen niin kuin silmiä ja korvia. Hyvä, hyvä. Kiitoksia ja mennään jatkaa iltaa. Yes. Noi, moro. Moro.